Tee joka päivä jotakin kivaa. Sinun oman, mutta myös perheesi hyvinvoinnin kannalta on tärkeää, että jokainen teistä voisi tehdä joka päivä edes hetken ajan jotakin, mikä on kivaa ja mistä nautitte. 5 minuuttiakin voisi jo riittää virkistämään mieltä. Se auttaa myös lievittämään ja ehkäisemään stressiä. Ja silloin pystyt olemaan enemmän hyvällä tuulella ja myös kärsivällisempi, kun olet tekemisissä perheenjäsentesi kanssa. Kun pidät huolta omasta jaksamisestasi, niin opetat esimerkilläsi saman hyvän mallin myös lapsillesi. Mieti, mikä olisi joku kiva tekeminen, joka saa ajatuksesi hetkeksi muualle. Monet ottavat lyhyellä tauolla kännykän käteensä ja alkavat selaamaan sitä, mutta tutkimusten mukaan se ei kuitenkaan rentouta. Sarjakuvan lukeminen on kännykkää parempi vaihtoehto. Jotkut tykkäävät neuloa, toiset voivat värittää värityskirjaa. Voit myös istahtaa hetkeksi ikkunan ääreen ja katsella vain ulos, jos se on mielestäsi kivaa. Myös mielikuvan matkat, esimerkiksi lomapaikkoihin, joissa olet käynyt tai jossa haluaisit käydä, voivat virkistää. Laitat vain silmät kiinni ja kuvittelet olevasi siellä, missä haluaisit olla. Voit myös miettiä, mikä olisi mielestäsi rentouttavaa. Jos sinulla on mahdollisuus, voit mennä pitkäksesi sohvalle tai sängylle ja keskittyä hengittämään pitkään ja rauhallisesti. Tämä rentouttaa nopeasti koko kehosi ja myös mielesi. Voit tehostaa rentoutumista vielä sulkemalla silmäsi tai kuuntelemalla jotakin rentouttavaa musiikkia. Keksi nyt itsellesi muutamia ideoita, mitä kivaa ja rentouttavaa voisit tehdä joka päivä edes jonkin aikaa. Muista myös tauottaa töitäsi niin kotona kuin työpaikallakin. Näin hyvinvointisi lisääntyy ja jaksat olla hyvä vanhempi ja puoliso.